Terve! Moi! Ihan ensimmäiseksi aloitetaan pienellä kamerakierroksella täällä Sodankylässä ja katsotaan vähän, missä ollaan viikon aikana pyöritty. Niin, mennään katsoa. Vastavalmistuttaina tuli kasteensa. Kotijoukkue Sodankylän pallo aloitti jäähallitaipaleensa kärsimällä tappion uuden katon alla vierasjoukkueelle Brooklyn Tigersille. Ja voittonumerot vieraille olivat 12-2. Jäähalli veti jääkiekon ystäviä suojiinsa kylmästä säästä huolimatta yli 400. Talkootyönä rakennetun jäähallin katsomo saatiin valmiiksi pari tuntia ennen ottelun alkua. Kaiken kaikkiaan jäähalliin mahtuu 900 katsojaa. Ensimmäinen matsi uudessa jäähallissa on ohi. Millaiset on tunnelmat? No, täytyy sanoa, että ennen kyllä sattuu tulostauluja, niin ei ne kyllä oikein mikään huiput, mutta kuitenkin niin oli fiilis oli ihan hyvä, ei siinä mitään. Siinä vaihteessa tatami tömisten. Torstaina olivat sotilaallinen vapaapainit, perjantaina kreikkalais-roomalaiset painit. Painikisat päättyivät lauantaina stipendipaineihin. Viime torstaina sai Kitisenrannan koululta virkeyttä kaamokseen. Edellisvuotiset luomumessut saivat jatkoa seminaari- ja esittelytapahtumalla. Mukana oli muun muassa voimakiviä, energiahierontaa sekä luontaistuotteita. Järjestäjänä oli Luonnonlapset-yhdistys. Keikkamatkaa 300 kilometriä. Pakkasta, tuulta, lunta ja autossa kesärenkaat. Onneksi tässä hätätilanteessa apu löytyy läheltä. Sodankylän ammatti-instituutin auto-osastolta. Tuleva auto renkaat näppärästi ja osaavasti. STV:n kiitävät tähtitoimittajat lähtivät turvallisin mielin kohti uusia seikkailuja. Kunnanjohtajana olen sitä mieltä, että jokaisen sodankyläläisen pitää katsoa Sodankylä-televisiota.